Now my wife had a vision Vaimoni sai näyn during the worship. palvonnan aikana. How many want to hear this vision? Miten moni haluaa kuulla sen? It's an awesome vision. Se on mahtava näky. And then we'll continue. Ja sen jälkeen me And jatketaan. this thing is going to get bigger and bigger and bigger. Ja tää homma vaan kasvaa ja How kasvaa many ja want to kasvaa. live this at your house, this realm? of Miten heaven? moni haluaa kotonakin kokea tätä samaa ilmapiiriä, You oikein can elää have this in siinä? your home. Sä voit, Jesus, Jeesus, presence of God. Jumalan You know, läsnäolo. almost every day when I go in my town, people are getting saved and healed. Melkein joka päivä, kun mä omassa kaupungissani kuulen, niin ihmisiä parantuu ja pelastuu. That should be a normal lifestyle. Sen pitäisi olla meille ihan tavallinen elämäntapa. So instead of attacking others who are doing the work, do the work too. Sen sijaan, että me kritisoidaan ja hyökätään niitä vastaan, jotka tekee töitä, niin mene itse ja tee samoin. There's a couple of ministries in Finland spending a lot of money and time attacking what Jesus is doing. Muutama palvelutyö täällä Suomessa käyttää paljon aikaa ja rahaa siihen, että he hyökkää sitä vastaan, mitä Jeesus tekee. If this is from Jesus, Ja jos tämä on Jeesuksesta, mark my words, niin tarkistakaapa tämä. something very bad will happen to them. Jotain hyvin vaarallista tapahtuu heille. Miriam attacked Moses. Mirjami hyökkäsi Moosesta vastaan. Look what happened. Ja katsoppa mitä tapahtui. When they had the Ark of the Covenant Kun heillä oli liiton arkki and they made some really bad mistakes, ja sitten tehtiin tosi pahoja virheitä, bad things happen. niin pahoja asioita tapahtui. Even they lied how much they gave, like Ananias and Sapphira. Niin kuin Ananias ja Safira valehteli, kuinka paljon he antoivat. Because when the glory is very strong, Koska silloin kun kirkkaus on hyvin voimakas, you cannot get away with certain things. niin silloin sä et voi paeta tiettyjä asioita. When the glory is less, Mutta kun on vähemmän kirkkautta, when it's just starting, kun homma vasta on aluillaan, the Pharisees, they mocked Peter and the disciples. fariseukset, nehän pilkkasi Pietaria ja apostoleja. Oh, you're drunks. Te olette pelkkiä But juoppoja. Acts 4, they got more scared. Mutta apostolien teot 4 fariseuksia alkoi pelottaa vähän enemmän. People start dropping dead. Ihmiset alkoi tipahtaa kuolleina maahan. And God allows this so people can see this is my Jumala glory. sallii tämän tapahtuman, että ihmiset näkee, että nyt on The Lord is kirkkaudesta kyse. jealous for his glory. Herra on oikein mustasukkainen He will not let kirkkaudesta. anyone destroy it. Hän ei anna kenenkään tuhota sitä. So we got to be humble. Oh, your glory, Jesus. Meidän täytyy olla tosi nöyriä. Jeesus, tämä on sun If we don't kirkkaus. understand, it's better to say nothing Jos me ei ymmärretä sitä, niin silloin parempi olla sanomatta mitään, than to say and then be in trouble. kuin sanoa ja joutua vaikeuksiin. If we don't know, we say, I don't know. Jos me ei tiedetä, me sanotaan, että no me ei tiedetä. Like Gamaliel, he said, if it's from God, let's not attack it. Niin kuin Gamaliel sanoi, että jos tämä on Jumalasta, niin ei hyökätä sitä vastaan. Then we would be fighting God. Silloinhan me taisteltaisiin itse Jumalaa If it's vastaan. from God, if it's not from God, Jos se ei ole Jumalasta, it will end. niin sitten se vaan I loppuu. want glory of God. I want Jesus. Mä haluan Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen. And she had a vision that goes with this. Ja vaimollani oli tähän liittyvä näky. During the worship today, Ylistyksen ja palvonnan aikana tänään I just saw a picture of the Ark of the Covenant näin kuvan liiton arkista. with wheels. Ja siinä oli pyörät. And the Lord is telling me that this glory Ja Herra sanoi mulle, että tämä kirkkaus, cannot be contained in one place. sitä ei voida pitää jossain yhdessä paikassa. It's not meant to be contained in one place. Se ei ole tarkoitettu säilytettäväksi vain yhdessä paikassa. The reason why it has wheels is so that it will go to different places. Syy, miksi siinä oli ne pyörät, on se, että sen pitää mennä eri paikkoihin. This glory has to go all over the place. Tämän kirkkauden täytyy mennä joka paikkaan. It's not so that one church gets a revival. Ei ole niin, että vaan joku seurakunta saa herätyksen. God wants the whole nation to have revival. Jumala haluaa, että koko kansakunta saa herätyksen. He doesn't want the glory to be hidden in one place. Ei haluta, että kirkkaus on kätketty vain yhteen The paikkaan. glory is meant to shine Sen on tarkoitus loistaa. and to be placed in the darkest places. Ja että se menee niihin pimeimpiinkin paikkoihin. Because light shines brighter in darkness. Koska valo loistaa kirkkaampana kuin pimeys. And as the glory increases, Ja kun kirkkaus kasvaa, those in darkness will be drawn to the light. ne, jotka ovat pimeydessä, tulevat vedetyiksi sen valkeuden puoleen. And this glory cannot be controlled Ja tätä kirkkautta ei voida kontrolloida, because he's the one that has the remote control. koska hän on se, jolla on kaukosäädin.
He does what he wants to do. Hän tekee mitä hän haluaa. And no man can stop it. Ei kukaan ihminen voi pysäyttää sitä. No committee can stop it. Ei mikään komitea voi sitä pysäyttää. Because the children of God have been yearning for this. Koska Jumalan lapset on oikein kaipaamalla kaivanneet tätä. The people of God have been crying for more. Jumalan kansa on huutanut saadakseen lisää. And we are living in desperate times. Me elämme epätoivoisissa ajoissa. Where there's wars everywhere. Sotia kaikkialla. People are dying everywhere. Ihmisiä kuolee kaikkialla. Hopelessness is increasing. Toivottomuus lisääntyy. So God is bringing his glory. Niinpä Jumala tuo kirkkautensa. Heaven is coming down. Taivas tulee alas. Hallelujah. Halleluja. And we just need to let God be God. Meidän täytyy antaa Jumalan olla Jumala. And let him have his way. Ja antaa hänen tehdä mitä haluaa. And I believe there was another person here that had a vision about the carriage. Täällä oli toinenkin henkilö, jolla oli näky. You want to share that one? So one of the intercessors told us at the stadium. Yksi esirukoilijoista kertoi stadionilla meille tällaisen näyn. We don't remember who it was, but they saw like a carriage. He näkivät niinku tällaisen vaunun. And people were throwing tomatoes at it. Ja ihmiset heitteli sitä kohti tomaatteja. It wasn't me, but someone was translating it. And inside the carriage was the glory. Tämän vaunun sisällä oli kirkkaus. But it was covered. Mutta sen oli peitetty. Oh, and I was? Oh, and I was the one in the front of the carriage. Ja mä olin sen vaunun edessä. And they're throwing tomatoes at the carriage. Ja sieltä heitellään tomaatteja vaunua kohti. But then they didn't know the ark of the glory was in the carriage. Mutta he ei tienneet, että siellä vaunussa onkin kirkkauden arkku. So many people have been getting similar visions. Monet ihmiset saa tämmöisiä samankaltaisia näkyjä. Two people had a vision. Kahdella ihmisellä oli näky. Two pastors. Kahdella pastorilla, that didn't know each other. Jotka eivät tunteneet The toisiansa. same day they called the organization. Samana päivänä he soittivat järjestölle, that they had a fear. Että heillä oli oikea pelko. Something very bad was going to happen to some of the people that were attacking this revival. Että jotain pahaa voi tapahtua niille ihmisille, jotka hyökkäävät tätä herätystä vastaan. I say it publicly in hopes that they repent so that it doesn't happen. Mä sanon tämän julkisesti toivoen, että he tekevät parannusta ja niin ei kävisi heille. Both had a similar vision that they were like flying a plane, their ministry, and it began to. Näillä molemmilla henkilöillä oli sama näky, että ikään kuin nämä palvelutyöt lentää lentokoneella ja yhtäkkiä se lentokone lähtee alas. And they jumped out with a parachute and they barely saved their life. Ja nämä henkilöt siellä koneessa hyppäsivät laskuvarjolla ulos sieltä koneesta ja hädin tuskin säilyivät hengissä. God is very serious about Finland. Jumala on todella tosissaan Suomen It's suhteen. not business as usual. Ei ole enää niin kuin aina ennen oli. Bless you. How many enjoyed that vision? Miten moni oli iloinen So God kuullessaan is tämän näyn? confirming things. Jumala muovaa He's asioita. shaking his church. Hän ravistelee seurakuntaansa. And some are saying, wow, Ja jotkut sanoo, what wow, do I do? mitä mä voin tehdä? Oh my gosh. One person says this. Yksi sanoo tätä, One person says this. toinen sanoo tätä. You have to follow the Holy Spirit leading you. Sun täytyy seurata pyhää henkeä, joka ohjaa sinua. Of course, we should always submit to our pastors and authorities. Totta kai meidän täytyy olla alamaisia auktoriteeteille ja pastoreillemme, Unless they go against God. paitsi jos he menevät Jumalaa vastaan. If people are getting saved and healed, Jos ihmiset pelastuu ja paranee, and they declare this is not God, ja johtajat sanoo, että ei tämä ole then Jumalasta, judgment will come to those churches niin silloin tuomio tulee näiden seurakuntien and ylle denominations. ja kirkkokuntien ylle. So if you're in one of those churches Joten jos sinä olet osa tällaista that are seurakuntaa, attacking the glory in Jesus, jotka käyvät vastaan tätä Jeesuksessa olevaa kirkkautta, run from those places as fast as you can. lähde pakoon näistä paikoista niin lujaa kuin vaan Don't go back kykenet. Sunday morning. Älä mene takaisin sunnuntaina. Go to a church that believes in the glory. Mene seurakuntaan, joka uskoo kirkkauteen. Don't walk, run. Älä kävele, vaan juokse. Because God doesn't want you to be part of the judgment. Jumala ei halua, että sä olet mukana tässä tuomiossa. Secret sins of some of these leaders will be exposed very soon. Joidenkin näiden johtajien salaiset synnit paljastuvat pian. Another prophet told me this in another part of Finland. Eräs profeetta toisaalla Suomessa kertoi mulle But tämän it's part of the profeetan. revival. No tää on osa herätystä. God lifts up some and others go down.
Herra nostaa toisia ja toiset menevät sit alas. Those who humble themselves will be lifted up. Ne, jotka nöyryyttävät itsensä, heidät korotetaan. Some have been repenting Jotkut ovat tehneet because parannusta, they realize, oh, this is Jesus. koska he ymmärtävät, että hei, tämä onkin Jeesus. Known people, very known. Hyvin tunnetut So they went on ihmiset. Facebook and said, I'm sorry, I was wrong. Ja niin he menee sinne Facebookiin kirjoittaa, hei, mä olen todella pahoillani, mä olin väärässä. Repentance is the safe place. Parannuksen teko on turvallinen The paikka. cross is the safe place. Risti on turvallinen paikka. Humility is the safe place. Nöyryys on turvallinen paikka. Amen. Jesus Amen. is the safe place. Amen. Jeesus on turvallinen paikka. Hallelujah. How many love Jesus? Miten moni rakastaa Jeesusta? All right. Cool. How many love his resurrection? Miten moni rakastaa hänen ylösnousemustaan? Amen. God is good. Herra on hyvä.